Terve, tässä on Eero Ylivakkuri hevoslinjalta. Just olin kahvia juomassa ja silloin tuolta postiluukusta paukahti sisään Amerikoista asti printti, joka sieltä on tilattu. Katsotaanhan hetki tässä. Eli kuvassa on Marcus Aureliuksen ratsastajapatsas, paitsi ilman Marcus Aureliusta. Ops, siellähän se olikin. Tämä on niin sanottu lentikulaarinen tuloste, eli tässä on oikeastaan kaksi valokuvaa tässä niin kuin printissä tuolla alla, joista toisesta on photoshopattu pois Marcus Aurelius ja hevosen noi suitset. Ja sitten tässä päällä on tällainen kalvo, hyvin ohut muovikalvo, jolla on optinen ominaisuus, että se näyttää jommankumman näistä niin kuin vierekkään tulostetuista kuvista tuolla alla vuoron perään. Ja tämä on kuvattu mun ja Jesse Sipolan toimesta Rooman matkan aikana, kun oltiin tutustumassa ratsastajapatsaiden kaupunkiin. Suomessahan on myöskin muutamia ratsastajapatsaita, niin tämän inspiroimana tehdään niistäkin vähän muutoksia.